Tämä on New York. Ja tämä on Central Park. Täällä myös John Lennon käveli ja hänestä on tehty video. Täällä on mahtava syystunnelma ja ihanat värit. Oravat syö käsistä pähkinöitä ja myös puut, jos niin haluaa. Täällä on usein katusoittajia, laulajia. Tuolla taustalla soi saksofoni. Täällä on paljon turisteja myös tähän aikaan Ranskasta, Saksasta, joka puolelta. Tuolla näyttää olevan filmitiimi, jolla on rekka-autot. Ne rakentaa jotain lavaa. Eli täällä on filminteko käynnissä. Tuolla on yksi orava, kato. Se on aika tumma väristä. Nuo on mahtavan kiemuraisia nuo puut tuossa. Nyt kato tuossa edessä. Wow. Turistit saa ajella myös helikoptereilla täällä ympäri New Yorkia, jos niin haluaa. 30 minuutin ajelu ja tunnin ja... Tänään on meidän viimeinen päivä täällä. On ollut tosi aurinkoista ja mahtavaa.